Siivikon sisu tässä, terve. Tehdäänpäs nyt tämmönen vaihteeksi kalansavustusvideo. Pääsiäisviikkoa tässä mennään, niin savustellaan kaupan kalatiskiltä ostettu kirjolohi. Ja sitten oli meiningissä, että tehdään savulohikeitto. Samalla tässä vähän testailen tätä uutta kuvauskalustoa. Mulla on nyt uusi GoPro Hero 12 ja sitten on tuo Galaxy S23 FE ja tuhkapönttö. Ja tämä Roden langaton mikkisetti. Ja nyt kaikki pelissä. Katsotaan mitä tästä tulee. Kalikoita on mennyt melko lailla tänä talvena. Se oli tuossa. Tuossa taisi olla laitimainen pino. Ja samaten tässä oli 3 pinoa oli silloin, kun syksyllä ladattiin tähän talaveksi halakoja. On kai sitä mennyt. Ja käytän mä runsaasti, kun niitä nyt on. Keli on mitä parhain. Ei tuuleskele, niin ei pelee muuta sitten tätä liekkiä. Niin se kuumottaa mukavasti sitten tasaisesti savustuspönttöä. Tai loota, savustusloutahan se on. Nämä on näppäriä nämä nykyiset sytkärit toimii melkein kelillä kuin kelillä. Syttyykö se? Koitapas nyt syttyä. No, pannaanpa tuohon oottelemaan ja käydäänpä sillä välin nuo rillaus grilliritiille ja siihen tuo tanko. Tämän päälle sitten laitetaan savustuslaatikko. No joo, laitetaanpa tässä, no pannaan tuo vielä siihen, eiköhän se siitä nyt lähde ihan mukavasti liikenteeseen, niin laitellaan tuo kalaa tuossa nyt sitten laatikkoon. Ei olekaan mikään kaupan tätiin eikä setään tekemä laatikko. Kunnon sepään tekemä loota. Ei ole ihan hempulipenttiä ja on kestänyt kyllä jo melkoisen Tovi Mustangin leppäsavustushaketta. Pannaan siitä monia sukurpalasia sinne. Ja muljahtaisiko se kalaa tuohon sitten, jos kokeiltais laittaa se suorilta tuohon. Nyt se kalaa, kiitos. Mä pyykkäsin enimpiä suoloja pois. Ei tästä tarvi kaikkia ottaa, mutta sisältä otin enimmät. Kiitos.
Noin. Kurkistettava kuvaako se tämä rakkini. Joo. Sitten mitenkäs se tämä... Tämä homma onnistuu. No sehän onnistuu näin. Näin se onnistuu. Tuosta vielä suoloja vähemmäksi. Tarttis kovin paljon olla tuossa tietenkin hampaissa ratisemassa. No joo, sitten laitamme kantta päälle. Kantta päälle. No, sormi meinaa mennä okia osoitteessa. No, no, siittäpä. Luota kyytiin ja annanpa tuon ritillä suurin piirtein asemiin ja mitäpä se lähtee. Lähtee etenemään. Tekää vähän panna alemmaksi. No pikkusen. No. No niin. Joo, tosiaan hyvä kun ei kauheasti tuuleskele, niin se tuo liekki tuossa nyt lämmittää oikein mukavasti lootan pohjaa. Nyt me eiku ootellaan sitten vaan ja katsellaan tässä vaikka pikkulintujen piiperrysten välillä. Melekonen kuhina välillä käypi tuossa lintulaualla, kun urpiaisia tässä parvi on ollut piipertämässä. Tuo oli tuo Tiasen syöttö. Pöseillä semmonen juttu, tästä piti vähän itsellä moteerata ennen kuin se osoittautui toimivaksi. Että siinä oli semmoset istumatikut jokkaisen tuossa syöttöreijän alapuolella. Niin nehän siinä istuskeli tiaset ja kakkivat tyytyväisenä sitten tuohon alemmalle tasolle. Niin ne piti ottaa pois ja sitten piti tuolta allalta vielä avartaa tuota noita kohtia, mistä jyvät valluu tuohon lautaselle, niin ne oli niin pienoiset, että eihän sitä, tullut muuta kuin roskia vain tuonne alas. Semmoista pientä juttua näissä joskus on. Siinäpä se homma etenee. Jaha, katahettaanpas miltä se näyttää. Oi kun on komian näköinen. On se hyvä. Noi. Vie. Pois. Ja äkkiä. Oikein hyvän näköinen. Tämmönen kullan ruskea vai mikä tuo nyt olisi. Keltainen. Ei se nyt oikein keltainen kyllä ole. Noin, otetaanpas se sinne ylös, jos kunnolla vielä saadaan. Meinaa vengällä keikata. Älä nyt keikkaa, hyvä. Hyvä ihme. Noin. Sitten se pitäisi vielä tuohon lautaselle saa mukavasti. Mukavasti. Tiede. No niin. Onpas komea. Komia homma. Tuo pitää siivota sitten ennen kuin panne sen tuonne varastoon takaisin. Siitäpä se homma jatkuu. Kohti savulohikeittoa. Tehdään nyt tämmönen pikkusen helpotettu savulohikeittoversio. Siinä on kattilassa pussillinen peruna ja keittojuureksi ja 750 grammaa. Ja siihen vielä lisättynä isot keittojuurekset, 450 grammaa. Mitäs sinä sinne panit? No suolaa ja kalamaustetta ja tilliä. Tilliä. Aha. Joo. Kauankos nämä piti kypsyä nyt nämä? No, parikymmentä minuuttia.
Nehän saa olla ihan kypsiä ennen kuin kalaa lisätään vasta ihan lopuksi. Niin, eihän kalan tarvitse enää kypsyä. Ei. Sehän on jo valmista. Niin. Valmista ja sit kamaa. Sitten vielä kermaa lopuksi. No totta kai sitä kermaa pitää kalakeitossa, lohikeitossa olla. Paljonko sitä hän kermaa tullut sitten? No varmaan joku pari kolmettesiä. Pari kolmettesiä? Niin. Joo. En minä ruokaa mitata. Puolikas lohi menee nyt tuohon keittoon ja toinen puoli vielä jää. Taitaa paljon ruutoja olla noissa selkäpuolen. Onko selkäpuolen? No tässä selkäruodos. Tämä minä niin... Selkäpuolella vähän ruottua. No sieltäpä ne löytyy. No niin, sehän alkaa näyttää aika hyvältä. Hyvät ainekset. Ja vielä vähän paljon. Ei kovin vielä vähän. Niin, mutta ei kovin paljon. Joo, no. Joo. Onpas hyvän näköistä ja tuoksuista. Niin on. Siinäpä se nyt on. Onko se nyt, että ei kun syömään? Kyllä.